Suomi kulkee kumipyörillä. Jos ne ei rullaa, niin bruttokansantuote kärsii. Meillä on vähän tummia pilviä tässä yllä. No tuon diiselin hinnan korotuksista, jotka tuntuu tekevän kipeätä aika monelle toimialalle. Tänään me puhutaan siitä aiheesta. Hän on heikellä, hän on koskella. Jos kumipyörät ei pyöri, niin se on yksi perkele. Mä sanon, tämän kertan vieraamme Skalla ry. Eli käytännössä siis logistiikkapuolen rekisteröidyn yhdistyksen Skalin Petri Murto, johtaja asiantuntijapalvelu. Tervetuloa. Kiitos. No niin, te kun edustatte yrittäjiä tässä kaikessa, niin mites kusessa ollaan? No kyllä, kyllä tilanne on juuri tällä hetkellä, se on aika vakava yrityksissä, että ei, ei, ei oikeastaan aikaisemmin tällaista kustannusnousua, mitä, mitä polttoaineen ja diiselin hinnassa ju just tällä hetkellä eletään, niin ei, ei historia sellaista tunne. Ja Edes 70-luvulla vai? No olen on jutellut tota vanhojen yrittäjien kanssa ja vähän tätä koittanut ponnistaa, että miten tämä suhteutus vaikkapa energiakriisiin. Ja kyllä, kyllä sieltä on sanottu, että ei, ei aivan tällaista ei kyllä, kyllä silloinkaan koettu. Et nyt, on, nyt on menty polttoaineen hinnassa todella jyrkästi. Ja todella, todella nopeasti ylöspäin ja, ja se näkyy välittömästi kuljetusyrityksissä. Mitä tämä sitten tämä vakavuus käytännössä tarkoittaa? Tarkoittaako se sitä, että yrittäjät rikastuu vähemmän, vai se, että yrityksiä rupeaa menemään konkurssiin? Ky kyllä, se tarkoittaa monessa tapauksessa sitä, että sitä ku kuljetustoiminnasta niin rahaa menee enemmän kuin sitä tulee tällä hetkellä. Et ei, ei, se, ei se tarkoita rikastumisen pienenemistä, vaan sitä, että, että kulut on suuremmat kuin, kuin tulot. Eikä sun arvio on, kuinka kauan on tällainen tilanne? Kestää. Kuinka nopeasti jäädytään pisteeseen, missä yrittäjien hätä muuttuu konkreettiseksi tuhoksi? No, no parhaillaan yrityksissä tehdään, tehdään erilaisia toimenpiteitä, joilla jolla tästä päästäisiin ylöspäin, mutta on, on selvää, että, että sitä tuhoakin tämä tulee aiheuttamaan ja tämä tulee aiheuttamaan konkursseja, se, se tiedetään jo nyt. Tärkeintä oli eri keinoin valmistaa, että tästä päästään eteenpäin yli ja, ja saadaan se tavaraliikenne hoidettua myös tällaisena aikana. Kerro vähän, mitä nämä keinot nyt sit on, mitä firmoissa voidaan tehdä? Irti porukkaa, miten se säilytetään se kannattavuus? No tietysti yksi, yksi asia, jota tässä Skalkin on peräänkuuluttanut, on valtiovallan vastaantulo, Eli, eli meillä valtiovallalla on, on mahdollisuus tehdä toimenpiteitä, jolla me helpotettaisiin kustannuspainetta ja, ja helpotettaisiin dieselöljyhintaa. Skall on tehnyt tällaisen kymmenen kohdan toimenpidelista valtiolle, jolla pystyttäisiin tähän tilanteeseen puuttumaan. Ja, ja, ja tämä on yksi, mitä, mitä pystyttäisiin tekemään. Ja osa niistä toimenpiteistä oli sellaisia, että ne näkyisi aika, aika nopeastikin toiminnassa. Sitä Sitten... on esimerkiksi ammattidiisellä. Mitä se tarkoittaa? Ammatti diesel tarkoittaa lyhykäisyydessään polttoaineveron palautuksia kuljetusyrityksille. Eli kun yritys on käynyt tankkaamassa kuorma-autoihin polttoainetta, niin valtio palauttaisi tietyn määrän siitä maksetusta polttoaineverosta takaisin yrityksi. Tämä on järjestelmä, joka on käytössä kahdeksassa EU-maassa tälläkin hetkellä. Mutta Suomessa ei. Suomessa ei. Hallitus teki päätöksen sen valmistelun aloittamisesta, mutta nyt kun on ajoitettu tähän pisteeseen, missä tällä hetkellä ollaan, niin oikeastaan sillä on hyvin kiire. Ja nyt tarpeen suhteen puhutaan mieluummin viikoista kuin kuukausista. Hei, jos puhutaan tuosta öljyhinnasta, mennään sitten tähän kotimaiseen lainsäätöön ja, ja muihin erikoissäätöihin, niin Uh, siis uh, mitä nyt tässä on päivä päivältä seurannut tätä öljyhinnan kehitystä. Viikko sitten meillä oli aika korkea piikki ja nyt se on sitten tullut sieltä vähän alaspäin pikkuhiljaa ja sahaa siinä. Tätä nauhoitettaessa taisi olla 96 alaa barelli toi VTI-öljyni. Uh, miten tota, musta tuntuu, että se menee niihin diiselin hintoihin kyllä, kun se nousee, mutta sitten kun se laskee se hinta, niin se ei välttämättä korreloidu. Joo, markkina on tällä hetkellä tosi hermostunut, toi, toi on yksi merkki, että nähdään tosi isoja hintamuutoksia, Ni, niin siinä raakaöljyssä, itse asiassa diiselin maailmanmarkkinahinnassa, kun sitten siellä huoltoasemalla nähtävässä pumppuhinnassa, niin tosi nopeasti mennään ylös ja sitten jossain kohtaa tullaan aika jyrkästi alaspäinkin. Öö. Raakaöljyn ja, ja diiselin pumppuhinnan yhteys, niin ne, ne on koko ajan hieman erkaantunut toisistaan. Ja oikeastaan kun meillä on polttoaineessa aiempaa enemmän veroa, meillä on olemassa jakeluvelvoite, sitten meillä on olemassa maailmanmarkkinat myös näille valmiille tuotteille, esimerkiksi, esimerkiksi diiselille, niin sitä kautta ihan yhtäläisyysmerkin vetäminen siitä raakaöljyn hinnasta täällä nähtävään huoltoaseman tolppahintaan, niin se logiikka pelaa vuosi vuodelta huonommin. Yes. Silloin kun tota, muistelen, kultaista 80 kun oli lapsi, niin muistin, diesel oli niin kuin halvempaa aina kuin muut polttoaineet ja nyt se tuntuu, että se on melkeinpä kalliimpaa. Mitä tässä on tapahtunut viimeisten vuosien aikana? No ver verotus on yksi. Verotus on yksi, eli meillä oikeastaan viimeisen kymmenen vuoden aikana tehtävillä veropäätöksillä on jatkuvasti enemmän polttoaineveroa korotettu siinä diiselissä kuin bensiinissä ja, ja se näkyy. Ja toinen on tämä mainittu jakeluvelvote, eli, eli kun joudutaan sitä biopolttoainetta sekoittamaan aiempaa enemmän myytävään polttoaineisiin, niin se vaikuttaa erityisen paljon dieselin hintaan nostavasti. Ja oikeastaan nämä, nämä kaksi mainittua tekijää on johtanut siihen, että, että, viime viikkoina on nähty tilanteita, jossa diisel maksaa jo enemmän kuin bensiini tuolla huoltoasemalla. Joo, se, se, se on ennen kuin ainakin itselle, mä en muista tuolla. Se on ennen kuin, se on ainutkertaista, että näin, näin, on tapahtunut. Joo, ja nyt sitten niin, tämän lisäksi tietysti on, meillä on erikseen vielä dieselvero, sitten, mikä, ainakin veneissä oli jossain vaiheessa niin, että, että tota, käsittääkseni niin se moottorin valmistaminen niin jotenkin siihen liitettiin dieselvero. Miten tota, tämähän on kestämätön tilanne? No ky kyllä tämä pakottaa, pakottaa myös valtiovallan miettimään, että, että, mikä tämä tilanne on. Ja, ja silloin kun me puhutaan nimenomaan dieselpolttoaineesta, niin se on meidän logistiikan raaka-aine lähde. Ja, ja silloin, se, kuinka paljon diesel meillä maksaa, niin se vaikuttaa ihan suoraan siihen, kannattaako Suomessa valmistettuja tuotteita viedä markkinoille, meneekö ne siellä vielä kaupaksi vai ei. Eli isossa kuvassa siitä, kuinka paljon dieselpolttoinnit täällä maksaa, niin kyse on meidän koko teollisuuden, koko meidän yhteiskunnan kilpailukyvystä suhteessa muihin maihin. Mitäs Petri, mikä sun näkemys on henkilökohtaisesti? Onko hallitus kartalla, ymmärtääkö he tekemiensä päätösten mahdolliset seuraukset? Voi sanoa, että kyllä, kyllä tässä viimeisten viikkojen aikana myös hallituksen tietoisuus tästä asiasta on, on noussut. Voi hieman, jos katsotaan pidem pidemmälle aikavälille taaksepäin, niin, niin ehkä, ehkä, tälle kilpailukyky näkökulmalle on vähän turhan paljon käännetty selkää ja siitä ei ole välitetty. Ja, ja esimerkiksi ympäristöpäästöjen vähennyksiin tehtäviä päätöksiä ja linjauksia, niin niitä on tehty juurikan kustannusvaikutuksista piittaamatta. Ja sen takia nyt nyt on ehkä hyvä niin kuin, ottaa askel taaksepäin, miettiä sitä kokonaisuutta, miettiä myös tätä energian hintaa, liikkumisen hintaa, tav tavaraliikenteen hintaa Suomessa. Mutta se on totta, kaikki tulee kuitenkin kumipyörillä loppujen lopuksi perille. Et jos me katson tätä huonetta, ei joka ikinen asia tässä on todennäköisesti moneen kertaan kuljetettu jollain sellaisella laitteella, tai mahdollisesti louhittukin aikanaan sellaisella laitteella, tai helvetin monta prosessia, missä tarvitaan eikö niin, dieselpolttoainetta tai, tai ylipäänsä fossiilisia polttoaineita. Se, se on hyvä esimerkki juuri näin, eli, eli kun tässä jokainen katsotaan ympärille tai mietitään, miten aamua on laitettu käyntiin, mitä on, mitä on aamupalalla syöty ja mitkä, mitkä vaatteet on vedetty päälle, niin ka, kaikki se, mitä me ympärillä nähdään, niin niiden kuljettamiseen tarvitaan kuorma-autoja. Ja, ja tota, sen, sen takia se on valtavan tärkeä osa tämän yhteiskunnan toimivuutta. Aikanaan tota, kovastikin arvostettiin sitä, että saatiin tuotua tavaraa perille ö, asiakkaille asti, mutta nyt viime vuosina on tuntunut vähän siltä, että, että rekoista on tullut semmoisia tässä on tuntunut nyt niin kuin johtajan ominaisuudessa skalaryssä? se muuttunut ilmapiiri, missä aletaan nähdä ehkä enemmän ongelmia kuin ratkaisuja siellä, missä rekat kulkevat. No toki meidän tehtävä on tuoda tätä faktaa päättäjille ja, ja, ja myös suurelle yleisölle siitä, että et, et, ei rekat tuolla ei ole koskaan huvikseen, ne on aina siellä tarpeen vuoksi. Ja, ja se, se tarve on se, että tämä meidän yhteiskunta pyörii, ihmiset saa tavaran, teollisuus, kauppa pyörii, mutta mun tarvii sanoa, että kyllä niiden kuljetusyrittäjien mielessä se, se välillä tuntuu pahalta, että, että tehdään sellainen syntisen rooli, kun kuitenkin tarkoitus on pitää ihan yhteiskuntaa, yhteiskuntaa pyörimässä ja, ja mahdollistaa niitä muita elinkeinoja ja ihmisten arkea. Mm. Ei, äh, mulla on sellainen kuva tästä polttoöljystä, joka käytännössä on pitkälti kai samaa tavaraa, eikö vaan mikä tota, anteeksi, mä oon vähän juntti näissä, mutta siis niin kuin, ähm, se, se on eri väristä jotenkin tankkiin laitettaessa. Kerros vähän, mitä jos me siirryttäisiin niin yhtäkkiä käyttämään näitä polttoöljyä, eli kaikki vaikka, mitä kriisin ajaksi tai jotain vastaavaa? Po, no polttoöljy, siis käytännössä se on sama. Samaa kamaa kuin diesel. Siihen on vain pistetty sitä punasta väriä, jolla sitten erotetaan käytännössä se, että sitä verotetaan vähemmän kuin, kuin sitä dieseliä. Tuota ehdotusta kuulee tänä päivänä to, tosi paljon, ja, ja se, se on niin kuin hyvä ja konkreettinen ehdotus tähän tilanteeseen, mutta, mutta on pakko olla vähän sellainen ilonpilaaja, että siihen sisältyy aika, aika monta sellaista lukkoa, jonka takana sen käyttäminen tieliikenteessä on. Si-, siihen liittyy EU-säädöksiä, jotka kuitenkin on edelleen olemassa. Siihen liittyy ulkomaaliikenteeseen liittyviä ongelmia ja, ja sitten sellaisia käytännön ongelmia, että kun joku päivä palattaa siitä takaisinpäin, niin miten, miten järjestelmät puhdistetaan ja, ja a, aika, aika monta, että et se on, kun mainitsin, että meillä on kymmenen keinoa, jota me on esitetty, niin tämä on kyllä yksi, yksi niistä keinoista, joka on siellä mukana, Joo. Mut, mutta tota, voi, voi sanoa, että Pystytään myös muilla keinoilla päästä vähän vastaavan kaltaiseen lopputulokseen kuin mitä sen polttoöljyn käyttämisellä päästäisiin. Sano vielä se, että mikä se suunnilleen on polttoöljyn hinta suhteessa diiseliin? Mikä se suhdeluku on? No, no on se kymmeniä senttiä edullisempaa tällä hetkellä. Että se, ero, se ero on merkittävä. Se ero on merkittävä ja, ja siellä on toisaalta siellä on veroero ja sit, sitten se jakeluvelvoite, jonka mainitsin, se on polttoöljyssä kevyempi ja, ja se tekee siitä yhtä lailla hieman edullisempaa. Onko Panssari vaan uihin tästä polttoa. Ja... Varmaan. Minulla jo di- ei ole pitkä aikaa ollut. Se kuluttaa dieseliä niin paljon. <Google> että Joo. Oli viimeisessä kahdeksan luvulla Se ehkä se ympäristönäkökulma on ihan ensimmäinen, kun niin lähdetään ajelemaan. jos puhutaan niinku siitä, että, että kun tässä on tätä vihreät siirtymää, Suomi haluaa ehkä olla äh, jonkin sortin maailman johtava maa jopa näissä aikataulussa ja näissä siirtymissä, niin nyt kun tässä tulee kriisi niskaan, mitä ei oikein voida kontrolloida ja hallita, se on täysin meistä riippumaton, niin olisiko sun päättäjille se, että, että, että nyt pitäisi vähän niin kuin ottaa askel taaksepäin näissä tota, pyrkimyksissä yleiseen ja yhteiseen hyvään ja keskittyä tavallaan niin kuin Suomen hyvää. No kyllä, kyllä se viesti on ton kaltainen, kyllä. Eli siinä mielessä juuri nyt niin, niin kuin sanoit, että meillä on kuitenkin tietynlainen kriisi päällä. Ja me, Meillä on sotatilanne Euroopassa, joka, joka heijastuu muun muassa energian hintaan, niin, niin kuin se on tapahtunut. Niin on, on kaikki perusteet sille, että nyt vaikkapa tämä kuluva vuosi elettäisiin eri, eri säännöillä, mitä on aiemmin todettu, ja, ja sitten alettaisiin palata takaisin sille, sille uralle, kun tilanne on rauhoittunut. Niin kyllä kyllä tämä, tämä on myös meidän viesti ollut päättäjien suuntaan. Koska toi on vaikeaa että sitten, että jos kuitenkin hallitus, hallituksella on nyt sitä vuosi jäljellä suunnilleen tätä omaa. Kauttaan, niin jos he pyrkii tavallaan menemään tuossa kaksilla toisaalta helpotellaan, mutta sit viedään nämä kunnianhimoiset ohjelmat loppuun niiltä osin kun pystytään, niin he joutuvat itsekin vähän pehmeäseen tilanteeseen, koska mitä sä sitten mittaat sitä onnistumista? No, no to, to, toki näinkin. Mutta, mutta tarvii muistaa myös, että jos, jos kuljetusalan yritykset ajetaan nyt aivan kuralle tässä tilanteessa ja niiltä viedään vaikkapa investointikyky pois, niin se yhtä lailla vie meitä kauemmaksi kohti, kohti niitä päästövähennystavoitteita. Joo. Koska se, että päästään puhtaampaan liikenteeseen, niin se vaatii joka tapauksessa yrityksiltä investointeja ja pitää olla investointikykyä. Nyt jos kaikki raha menee tähän kalliiseen energiaan, sitä investointikykyä ei ole ja, ja ei, ei, sekään edistä sitä tavoitetta, joka Kyllä. meillä on. Ja tätä myös tarkoitin itse asiassa tuossa, että, että, hallituksen pitäisi kantaa antaa itselleen synninpäästö siitä, että nyt on erikoisolosuhde, että tämä laitetaan nyt pauselle tämä meidän ohjelma ja tehdään vaan tämän mukaisesti, ettei yritetä ajaa sitä ohjelmaa samaan maaliin, koska se helposti näyttää heidänkin papereissa sitten vaikka. Kyllä, hyvä joo. oli tarkoituskin. Kyllä, joo, ja, ja mm. ehkä nimenomaan sen myöntäminen ääneen, ääneen, että nyt on poikkeukselliset olosuhteet ja, ja poikkeuksellisessa olosuhteessa voidaan tehdä poikkeuksellisia päätöksiä. Voisi olla ihan viisasta. No, talous kiinnostaa meitä täällä, niin onko sinulla mitään sellaisia numeroita niin bruttokansantuotteiden näkökulmasta, että suorat tai välilliset vaikutukset siihen, miten Suomen talous pyörii kuljetusalalla. mikä kokoisista summista tässä puhutaan? No siinä, siinä on yksi sellainen hyvä peukalosääntö, jonka pystyy aina sanomaan. Tämä maanteiden tavaraliikenne kuluttaa dieselpolttoainetta noin 1,3 miljardia litraa vuodessa. Ja silloin yksi sentti lisää aina polttoaineen hintaa, niin se tarkoittaa 13 miljoonan euron lisälaskua. Yksi sentti? Yksi sentti on 13 miljoonaa vuositasolla. Oho. Ja nyt viimeisen kolmen viikon aikana dieselihinta on noussut 40 senttiä, niin siitä vaan tekee kertolaskua, että et viimeisen kolmen viikon aikana on tullut puoli miljardia euroa lisää kustannuksia alalle. Jos me katsotaan vähän pidempi ajanjakso, niin me, me lähestytään jo tilannetta, jossa ollaan noin miljardin euron lisälaskussa pelkästään polttoaineen hinnan kallistumisen vuoksi tämän toimialan noin 9000 yritykselle. Ja jos tuota, vaikka tuota suhteuttaa sitten mihinkä valtion budjettiin, bruttokansantuotteeseen tai mihinkä, se on, se on valtavan iso summa. On, ja siis Suomen kokoisessa ähm, meillä miljardi missä vaan on erittäin iso raha. Kyllä, ja, se on, ja se on nyt kuljetusyritysten polttainen laskussa tällä hetkellä. Mitä se, mm. se laskutoimitus menee, jos on melkein 10 000 yrittäjää, ja heidän pitäisi jakaa toi kakku? Ja se, ne sanotaan mm. näinpä, että jos haetaan vähän sieltä ääri ääriesimerkkejä. Ensinnäkin se, mikä on hyvä tuoda esiin, että että tuollainen rekka maantiellä, niin se, se, on, se on erilainen monella tavalla kuin henkilöauto. Se, se saattaa kuluttaa raskas yhdistelmä 6-70 litraa polttoainetta sadalla kilometrillä. Ja sillä voidaan ajaa 200-300 000 kilometriä vuodessa sillä yhdellä yhdistelmällä. Niin sen takia tämä kustannusnousu, tämä voi tarkoittaa jo lähes 100 000 euroa yhtä ainoata yhdistelmää kohti. Tätä mä just yritin just las, laskeskella. Ja se rupeaa olla aika tuntuvaa, jos me ajatellaan, että tyypillinen rekka yrittäjä, ei ole sellainen jolla on 20 autoa vaan ilmeisesti aika paljon pienempi. On pa paljon on perheyrityksiä, on edelleen hyvin paljon niitä yhden auton yrittäjiä. Tyypillinen on sellainen 2 3 4 auto yrittäjä. ja, ja ky kyllä, kyllä siellä tällainen polttoainelasku lis lisääntyminen, on tosi vakava paikka. Se on tosi vakava paikka. Me selvitettiin meidän jäsenkunnalta, että miten, miten tämä kahden kolmen viikon ajanjakso on nyt vaikuttanut heihin. Ja tosi moni ilmoitti, että, että yrittäjät ei ole pystynyt enää nostamaan palkkaa normaaliin tapaan yrityksessä. Että se johtaa tonkaltaisiin toimenpiteisiin sitten. Ja on monta kertaa yrittäjät tietysti itse uhraa se oman liksansa ekana, varsinkin näissä pienemmissä yrityksissä. Kyllä, se, näin, se on niin kuin pakon edessä näin, kyllä. Joo. No mitä sitten, jos puhutaan vähän tästä kuviosta, kun... Ei, jo ennen tätä Sota oli tämä logistiikkaketju ja ongelmat. Onko ne näkynyt Suomessa? Me ollaan luettu paljon, että Amerikassa siellä istuu laivat ankkurissa, kun ei satamissa ole tota ja näin poispäin. Onko Suomessa ollut tätä logistiikkaketjuongelmaa nähtävillä? No on se ollut nähtävillä, mutta eh ehkä siitä sanotaan sitä logistiikka häiriötilasta, joka lähti ihan sieltä kor koronan alusta asti liikkeelle ja se on vaikuttanut tosi Tosi laajasti niin kuin maailmanlaajuisiin verkostoihin, niin Su Suomessa ehkä ne vaikutukset on ollut pienempiä kuin muualla. Ee, Joo. Muualla Euroopassa, jenkeissä, missä kuljettajapula on ollut tosi iso ongelma, ja Su Suomessa se ei ollut, vaikka sitä kuljettajapulaa on ollut meilläkin näköpiirissä, se ei, se ei ollut vastaavalla tavalla. Et, et hi hieman me ollaan tuosta säästytty, mutta esimerkiksi tämä polttoaineen hintakriisi, jota nyt eletään, niin ne, ne siemenet kylvettiin. Jos siellä koronan alkuvaiheessa, kun, kun kulutus romahti ja sen jälkeen tuotanto vedettiin alas, niin sen tuotannon ylös nostaminen niin se ei, se ei ole tapahtunut niin nopeasti kuin olisi ollut tarvetta. Joo, ja se palapeli on vähän sellainen, että kun siitä ottaa paloja pois, niin sitten se uuden oikeanlaisen palan löytäminen juuri siihen kohtaan, niin se vie vähän aikaa. Vaikka se vie kuinka on vapaa markkina. Se vie aikaa kyllä, ja, ja nyt tähän tuli tämä uusi, uusi palapeli. Palapelin pala mukaan tämä Venäjä-tilanne ja, ja Venäjä, joka on suuri energian tuottaja, kuitenkin, niin, niin sieltä tulevan energian osalta tällä hetkellä haetaan uusia raaka lähteitä reittejä, jalostamoja joudutaan kalibroimaan ja se, se vaikuttaa tosi moneen asiaan ja, ja, ja se on johtanut tähän häiriötilaan, joka meillä nyt on päällä. Yeah. Toimittajan näkökulmasta näyttää vähän siltä, että Suomi saattaa elää tämän seuraavan vuoden vähän niin kuin erilaisten ammattiryhmien selkänahasta maanviljelijöiden kuljetusyrittäjä, joku aina ottaa sen iskun, kun tällaista tapahtuu. Mulla tulee vain itselle sellainen fiilis, että, aika tiukalle on marginaalit tässä maassa vedetty. Että se esimerkiksi siihen, että meillä on aika korkea verotus kautta linja. Mikä sun näkemys on siitä Suomen vero? taakasta, mikä kohdistuu esimerkiksi kuljetusyrittäjille? No kyllä logistiikan kustannusrakennetta ylipäätään me ollaan kansallisilla päätöksillä liikaa nostettu. Ja se meidän suhteellinen kilpailukyky on, on vuosivuodelta heikentynyt ja, ja toi pitää ottaa nyt tarkempaan käsittelyyn. Edelleenkin ei ole mitenkään muodista pois, eikä ja se ei ole mitenkään ei ajankohtaista puhua kustannuskilpailukyvystä. Se, se, että millä kustannuksilla pystytään asioita tekemään, se on edelleen relevantti. Mutta tuohon liittyen, niin kyllä, kyllä myös tällainen niin kuin perinteinen varautuminen, niin sitä on syytä palauttaa mieleen. Että et, niin kuin sanoit, puhutaan maataloudesta, puhutaan kulttuurisyrityksestä tällä hetkellä, niin, niin on, on syytä niinä hyvinä aikoina varautua siihen, että meillä homma toimii myös huonoina aikoina. Ja, ja tämä on nyt kyllä, kyllä aikamoinen muistutus siitä. Todellaan. Jos vielä ajatellaan tota logistiikkaketjujen ongelmia ympäri maailmaa, niin tavaraliikenne. Öö, se on niin kuitenkin kaikki kaikessa, niin kuin tässä ollaan nyt ehkä jo vähän maalailtu, niin mitäs logistiikka on, että varaosat esimerkiksi näihin kalustoihin, onko tummia pilviä? No, no on, on valitettavasti vähän tummia pilviä, esimerkiksi yksi on tällainen, tällainen ure, urea liuos AdBlue, jota tarvitaan kuorma päästöjen vähentämiseen ja, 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 siihen siitä tehdään ureasta ammoniakista ja sitten sit maakaasua tarvitaan tuota. Ja sen saatavuudessa alkaa olla, olla niinku haasteita ja, ja vähän jo näköpiirissä tulisi ongelmia sen suhteen. Ja jos kävisi Joo. niin, että se aine loppuu, niin käytännössä re, rekat loppuu liikkumasta siinä päivänä. Et, et kyllä, kyllä niinku... Vaikka säädöksiä muutet, muutettaisiin vai? No, no toi on sitten oma kysymys, että jos säädöksiä muutetaan ja tehdään ajoneuvoihin muutoksia, mutta ei, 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 ei näistäkään mikään ei tapahdu niin kuin päivässä tai kahdessa, että et, et, se tarvii muistaa. Niin kyllä, kyllä nämä, nämä on mahdollisia. Ja yhtä lailla saatavuus, niin, niin voi olla, että meillä alkaa olla ongelmia näiden suhteen. Spekuloidaanpa pikkasen tähän loppuun. Ajatellaan, mm. että nyt... Meistä riippumattomista syistä esimerkiksi rekkaliikenteestä tippuu kolmannes pois. Minkälaisia kumulatiivisia vaikutuksia tällä olisi suomalaiseen yhteiskuntaan? Missä se alkaisi näkymään ensimmäisenä ja, ja, ja näin edellä. Mä haluan, mä haluan ensin vähän opponoida tätä tota spekulointia. Että oikeastaan se, että meillä on tällainen pienyrityksistä koostuva yrittäjäjoukko, kuljetusyritysjoukko, niin, niin, niin se on helkkarin kestävä joustava ja palvelukykyinen. Eli aika paljon pitäisi tapahtua, että kolmannes kapasiteetista tippuisi pois. Ja haluan Joo. myös sanoa, että, se, että niin. sellaista ei ole tällä hetkellä näköpiirissä, että, että me ajauduttaisiin Erittäin tilanteeseen, hyvä. jossa tavara, hyvä. Mutta. tavara ei kulje. <laughs> Mistä Erittäin. kaupunkilainen ensimmäisenä huomaisi sen, jos rekkaliikenne ei toimi? Kyllä sen näkee ruokakaupan hyllyllä. Sen, sen näkee siellä. Sen näkee polttoaineasemalla, jossa polttoainetta ei ole välttämättä sillä hetkellä saatavilla. Koululaiset näkee sen kouluruokalinjastolla. Ihan jo, joka paikassa, että kyllähän tuollainen kolmanneksen kapasiteetin putoaminen, niin se löi aivan läpi linjaa ja, ja näkyisi meidän arjessa itse asiassa muutamassa päivässä, että tänä päivänä enää missään logistiikkaketjussa ei ole sellaisia varastotasoja, että kuljetusten pysähtymisen jälkeen vaikka viikkoja jatkettaisiin normaalia elämää. Ne varastot on tuolla pyörien päällä ja jos ne seisahtuu, niin, niin vaikutukset näkyy välittömästi. Paitsi, että jossain vaiheessa niillä oli mainoslausena mun mielestä tuolla huoltovarmuuskeskuksessa, että on vuoden viljat kaikille, että jos, jos nyt tuli tulivuoren purkaus pimentää taivaan, niin vaikka kukaan ei viljelisi mitään, niin Saafka, okei, okay, nyt kaikkien, mitä tässä on tapahtunut kahden vuoden aikana, niin mä en ole ihan varma, että pitääkö tämä esite, esite paikkaansa enää. <coughs> mutta mut oletetaan, oletetaan, että vuoden viljat löytyy, mutta ei, ei nekään siellä tota, varastossa ketään ota liikkeelle, ne on saatava ja, ja siihen tarvitaan kumipyöriä. Todella. Joo, <coughs> Joo, tuntuu, kaikki ikään kuin jossain kohtaa aina palaavan rekkaliikenteeseen, tähän parjattuun tapaan kuljettaa tavaroita, mutta ilmeisen keskeinen se on suomalaiselle yhteiskunnalle. Etäisyydet on pitkiä ja, ja väkeä ei kuitenkaan niin paljon, joten kaikkea pitää koko ajan siirtää. Kyllä, näin se on. Joo, sä sanoit, että ollaan tosi sitkeitä. Se on ö, hyvä kuulla, mutta sitten mä jotenkin ymmärrän kuitenkin sun puheesta, että ollaan sitkeitä, mutta ollaan jo aika vereslihalla, jo niin kuin että sitä Läskiä ei hirveästi ole kaiken päällä, noin niin muutenkaan. Joo, ja, ja eihän se sitkeys tietenkään sitä tarkoita, ettei taloudelliset realiteetit koske yrityksiä. Ky, kyllä ne koskee. Ja, mm. ja sitä haluan korostaa, että tämä tilanne, joka juuri nyt on päällä, niin se, se on uhka kuljetusyritysten taloudelle. Ja kyllä se uhka on syytä ottaa vakavasti. Skal ryn johtaja Petri Murto, kiitos tästä kiehtovasta ja kuumottavasta keskustelusta. Jään seuraamaan, miltä se tilanne pumpulla näyttää. Kiitos. Koska kuningas on kuollut. Kauan kuningas. Kiitos.